No niin, tervetuloa taas ylämaalle ja kuten huomaatte, niin Teuvolla on taas ostohousut jalassa. Ja mutta on vähän myyntihousujakin, mutta en tiedä, että päästäänkö lussalle vai ei. Kuten huomaatte, että raha on lähtenyt semmonen 33 tonnia. Ja suottaa lähteä vielä vähän lisää. Mutta suottaa myös tullakin pikkasen palautetaan tää etukuormain, myydään se, ja sitten meidän karhoti, se on vähän pieni, niin myydään sekin pois. Noin, nyt ollaan 31 tonnia. Sitten meillä on täällä tää meidän peräkärry. Siellä tää tuli, kun se kauppias soitteli eilen, että mitä ois. Niin sillähän ois peräkärry myynnissä, niin Teuvo osti. Ja nyt Teuvo myy tän vanhansa pois. Valataan, korjataan. Myy. Ei hirveästi hävitty. Muutama tonni, 3 tonnia siinä peräkärryssä. Ja sitten toi Tieri soitti meille ja sanoi, että myy se eläinkärry pois, että käytetään samaa mikä hänellä on. Niin käytellään sitä yhdessä, että ostat siitä osuen, niin sitten ollaan niinku sujut. Niin. Ja sanoi, että selvä, kätellään tää. Ja myydään tääkin pois. Tää nyt ei kovin montaa tonnia muistaakseen kustantanut tää. Ja korjaa, joo. Ja myy. 55 000. Ja nyt meidän pitäisi ostaa pari. Tänne on tullut tämmönen kyntöaura, mut meillä on kyllä kyntöaura jo. Minun piti ostaa karhoti. Minä vähän mietin, että otanko minä ton klassin vai sitten täällä ei oikein ollut mitään. Toi on se perus. Mut otetaan tää fella. Tää on ollut. Otetaan vähän käytetyn näköinen tästä, niin ostetaan tuo. Ja sit me tarvittiin se etukuormain. Riittäisikö tuo 6 vai 7? Kasen punainen. Minä luulen, että tuo 6 riittää. Ostetaan se. Ja joo. Nyt 34 tonnia on. Vähän saatiin elvytettyä, mutta nyt meillä on täällä meillä on muutama laite täällä. Tää on oikein sopiva tähän. Se menee ihan alas, se on täydellinen siihen. Ja sitten tää karhotin 8 metrinen, oikein hyvä. Mut mitä muuta tuli myyntiin, niin oli sitten tämmönen lannotin. Tähän mahtuu muistaakseni 8000 litraa ja tällä pystyy kalkkiakin levittämään, niin se on nopeuden. Sitten tuli tämmönen puningin kärri käytettynä. Ja tässä oli, mitäköhän tässä oli, kapasiteetti oli vähän kovempi kuin tuolla meidän kärryllä, niin se oli aika no-braineri se. Mut lähdetään karhottaa noin meidän pellot ja haetaan sitten jossain vaiheessa nuo meidän tavarat pois. Toivottavasti ei muuten kauppaan ole tullut nyt enää mitään muuta.
Ei oo, siellä on meidän traktori ja sit siellä on jonkun muu ja mikäs tuo on? On joku kärry. Ilmeisesti sokeriruokolle. Ruolle, en tiedä. Mut joo, nyt on Teuvolla on ollut pahasti ostohousut jalassa ja... Mut ei se nyt niin hirveän huonolta toi tili näytä kuitenkaan. Etenkin kun ajatellaan, että sinne tulee tänään vielä täytettä, kunhan me saadaan noin paalit tehty, niin sitten me lähdetään myymään puuta ja omenaa ja sen semmoista. Ja sitten ostetaan jossain vaiheessa sitä lisää karjaa meille. Jos saatais tuo maidon tuotantokin vähän niin piristymään tuosta. Mut otetaan ensin toi meidän tää alapelto ja sitten sieltä ylhäältä se toinen pelto. Noin. Pistetään laitteet laulamaan ja joo, on tällä ehkä vähän parempi tehdä kuin sillä menee vanhalla karhottimella, kun siinä meni ikä ja terveys ja etenkin se terveys, niin sitten tässä vähän valoa, kun rupeaa tulee taas ilta tässä ja tässä on kuitenkin vielä hommi edessä jokunen. Menee aika huonosti tää karhottaminen. Tää puut vähän vaikuttaa tähän tilanteeseen aika lailla. Otetaas tosta. Tää on ehkä parempi on melkein tällekin pellolle pitäisi tehdä jotain muuta, kun nämä puut vähän vaikeuttaa tätä heinän ottamista, niin ehkä tähän nyt sopisi joku semmonen eläinlaidun tai jonkunlaista tuotantolaitosta ja sen semmoista, mutta ainakin vielä mennään tälleen tulee jonkun verran hukkamaata tulee, kun ei saa puitten ja aidan välistä sitten veettyä. Mut joo, minä jatkan nyt hetken tätä ja nähdään myös sitten kun ollaan tuolla paalauspuuhissa. Niin katsotaan kuinka monta paalia tulee.
tervetuloa huhtikuun aamuun ja eilen illalla oli semmonen homma, että minä rupesin karhottaa tai pöyhimään ja karhottaa niitä peltoja ja sitten katoin huvikseen hintoja tuolta kaupoilta, niin siellä oli ihan älyttömän kova kysyntä, oli noilla pitkillä lankuilla ja puupalkeilla ja sitten noilla omenoilla, niin minä myin ne kaikkia. Niin kuin nyt näette, niin meillä on 152 000 euroa rahaa. Ja me haettiin muuten sit meidän lannotin tänne. Meille tehtiin muutama toimeksianto noille naapureille ja lannotettiin myös omia peltoja vähän ja ja sitten niin haettiin se uusi peräkärrykin tänne, mutta nyt meidän pitäisi lähteä paalaamaan ne heinät. Että otetaan varmuuden vuoksi tää meidän isompi traktori. Et jaksaa sit varmasti vetää paalata. Otetaan siihen varmuuden vuoksi toi etupaino, jonka mä muuten voisin oikeesti maalata eri väriseksi. Tää ei oikein sovi tähän. Otetaan tohon Workshop Triggerille. Mukauta maalaa pikimusta. Vai keissi. Kyllä se punainen on aika päheä väri tossa. Vetää toi toinen sitten vaikka ihan mattamustaksi, mut joo. Nyt käydään katsomassa kuinka paljon saadaan noita paaleja sitten täältä. Ja tossa huomasin muuten, kun lähdin ruiskuttaa meidän peltoja, niin että meidän tästä täällä on muuten pH-arvo huono, no se olko. Niin tossa ei ollut noita kapeita renkaita, niin tuli sitten tuommoinen jälki siihen peltoon, mutta ehkä se nyt ei oo niin vakavaa. Joo. Oho. Herran, ei tätä äsken täällä ollut. Hetkinen. Ny-Hollandin kurottaja. Väri. Punainen. Mut toisaalta kun se on Ny-Holland, niin se pitäisi olla keltainen. Ja noi pitäisi olla mustat. Siinä se ois 50 tonnia. Miksei? Tollasella ois kyllä käyttöä. Mut lähetääs nyt pitää muuten kattoo vielä ennen kuin täällä on yhtään mitään sisällä täällä, että tehdään näitä keskikokoisia 220 senttisiä paaleja. Mut joo, se kurottaja ei ois kyllä paha meille. Että meillähän oli tuolla Suomessa oli se Merlo oli ja sitten Ranskassa meillä ei tainnut olla mitään kurottajaa.
Joo, ei ollut. Siellä hoitettiin sillä Fendt-traktorilla kaikki noin. Joka ei ollut sekään kyllä kovin huono. Noin. Ja taas tuosta noin mukaan. Ja sit peruutellaan tohon. Sieltähän niitä paaleja sitten tulee. Heinää pukkaa maailmaan nimaa perusteellisesti, ei ainakaan teuvon eläimet, niin ei näe nälkää. Sitten taas toi majakat päälle, niin näkee sitten ihmiset, että täällä ollaan hommissa. Tuosta joutuu vähän vekslaamaan. Mitäköhän tästä olisi viimeksi tullut? Olisiko tästä voinut tulla joku 8 paalia? En muista yhtään. Jotain sellaista saattoi olla. Nyt on tippunut 2 ja tuolla jyvissä on 3 ja melkein 4:skin. Mut sieltä yläpihalta tulee kyllä jonkun verran. Ja viimeksi me muuten veettiin toi tosta pellon reunakin tosta. Nyt me ei siihen kyllä kosketa, mutta toi. Siinä on paali numero 3 tulee ihan just. Noin. Mut joo, oli ihan pakko myydä kaikki tuotteet pois. Oli niin hyvä. Saatiin 100 000 euroa niinku eilen niistä tavaroista ja sitten toimeksiantoista tuotettiin just sen verran, kun tai minä laskin, että kuinka paljon sieltä tulee, että saadaan sitten lannotetta ja niistä tuli oikeasti aika hyvin kun taisi tullut joku 11 000 euroa niistä. Ja sitten ja oli laskin etukäteen ne hinnat ja sitten otin 11 000 eurolla lannotetta, niin kun saatiin niin leellisillä lannotusrahoilla, niin saatiin sitten meillekin sitten lannoitteet, niin päästiin tai tavallaan lannotettiin ilmaiseksi. Tietysti onhan siihen vähän työtä, mutta ei se teuvolla tuntunut missään tommonen työ. Vähän meni myöhäiseksi, mutta se on semmoista ja tämmöstä. Ei tästä taida tulla nytkään yhtään sen enempää paaleja. Nyt tulee 6 peltoa, jos nää sylkästään ulos ja en usko, että tosta tulee enää täyttä. Mut sieltä yläpihalta kyllä tulee sitten aikas paljon enempi.
Mutta tää olisi kyllä hyvä mättää sitten sillä korottajalla tuohon kärryn kyytiin. Noin. Mut joo, minä käyn paalaamassa se yläpihan ja katsotaan onks meillä sitten kuinka paljon paaleja. Ja periaatteessa vois kyllä käydä ostamassa sen kurottajakin. Se ei hirveä hinta oo kuitenkaan. 50 tonnia. Paljon se on niinku uutena? Niin kun ne on täällä päin. 109 000. Mä täällä siihen hintaan saa mitään. No, yli puoleen hintaa. Sitten siihen tarvitaan tietysti kauha. Ja sitten vaalipiikit tai jotkut. Se on sellaisen 3 tonnia. No, ei se paha ois. 55 000 aika pyöreä. No sitä hölmömpiäkin sijoituksia tullut tehtyä, mutta tää on kyllä pakko sanoa, että tää traktori on kyllä komien näköinen peli. Siellä on kaikennäköisiä, siellä on USBtä ja PSUta ja U2 ja sen semmoista. Mut mie käyn paalaamassa sen yläpihan ja tapellon ja katsotaan sit kuinka paljon näitä paaleja tuli kaikki ne. Jätetään tuo yksi paali tuohon. Otetaan se sitten siitä eläimille. Mut joo, nähdään ihan kohta. No niin, nyt ollaan taas hommissa. Tehdään vähän vaihteeksi tehdään vähän muille hommia. Koneet huutaa niin vaan perusteellisesti. En tiedä kuuluuko sitä yhtään läpi. Oi. Ja läksin tekemään tällaista maissikeikkaa. Ja katsotaan, että mitä tästä sitten saadaan. Tästä ei nyt montaa tonnia tuu. Jos tästä nyt saatais jotain maissia meille, koska meille on tulevaisuudessa, meillä on niillekin käyttöä. Joku auto yrittää meistä varmaan ohitte. Katsotaan jos päässään saatais niinku tällä myytyä tää. Onks meillä perässä joku auto? Ei oo. Miten minä luulin? Onhan tää varmasti oikein myyntipaikka on. Ja toivotaan, että tästä Jopas otan otetaan takaus, vedetään sit jossain vaiheessa vaihdetaan tuohon viljaluukkuun. Katsotaan, että mikä kuinka paljon meidän tänne tarviiks meidän vielä lisää tänne tuoda. Siellä on 3500 litraa on tuolla 57. Toi näyttää kyllä pahalta, että se ei riitä toi 85. Vitsi, meidän pitää hakea, kun siellä on 3500 litraa maissia. Ajattelin, että siitä olisi jäänyt enemmän meille, mutta ei nähtävästi sitten jäänyt. Tosiaan minä vilkkukin päällä. Ja paalasin ne heinäpaalit sieltä yläpellolta.
Ja edes muista montakohan paalia. Ja pitää katsoa, kun se kärry on vielä tuolla meidän tilalla vielä purkamatta. Ne pitäisi purkaa ja sitten pitäisi tehdä vähän varmaan eläimille ruokaa. Minä mietin sitä, että me voitais nyt tässä jaksossa hakea vähän lisää eläimiäkin. Muutama kuorma, jos haettais. No etenkin noita lehmiä, minä haluaisin muutaman lisää siihen. Ehkä pari kuormaa. Eli 20 lehmää. Se tulisi maksaa sellaisen 25 tonnia varmaankin. Ja niin. Minulla on vähän sellaisia ideoita, mitä minä nyt en viiti kyllä vielä hiiskua, mutta jotain sellaista jänskää. Joo. Ja sitten on muutama muukin sellainen projekti ja mun pitäisi löytää vaan niihin sopivat paikat sekä nyt aika rohkeasti. Sopivat paikat niille meidän uusille niin sanotuille tuotantolaitoksille ja mut se sitten aikanaan sekin. Ja niin. Ja voisin oikeastaan tehdä silleen, että minä käyn hakemassa ne maissit pellot tai sit puimurista pois ja käyn sitten siellä myyntipaikalla. Katsotaan kuinka paljon ne meille niistä sitten rahaa antaa. En tiedä tuleeko se ei rahaa, vaan siis kuinka paljon viljaa jäisi ylihte. Että käyttöä ois, mutta ei sitä varmaan hirveitä taida jäädä, että 2000 litraa siitä jää, niin sekin jo rupeaa olemaan nyt, näyttää siltä, että se on hyvä, mutta minä ajattelin, että siitä olisi tullut enemmän ja vielä toivoin, mutta eihän noista nyt sit niinku jäänytkään, eikä siellä ollut muitakaan sellaisia puintikeikkoja. Tääkin on hölmö, kun tää pitää kiertää tuolta tehtaan puolelta. Täällä ei oo porttia tällä puolella missään. Et vähän tämmönen turhan aidattu on tuokin pelto tuossa. Nyt ollaan perillä. Mut joo, minä jatkan tai käyn myymässä nää, mitä nyt pitää myydä ja nähdään sitten meidän tilalla sitten. Katsotaan samalla sitten ne heinäpaalimäärät, että mitä sieltä tuli ja mitä että missä mennään. Ei pitänyt sammuttaa, mut joo, nähdään ihan hetken kuluttua. No niin, nyt on myyty ei myyty, kun siis saatu toimeksianto valmiiksi ja en tiedä oikein mihin me täällä nyt sit laitettais tätä. En enää muista edes mitä kaikkea täällä oli. Toi on ainakin rypsiä. Tää on varmaan turraa. Ja tää on vähän vaikea, kun meillä on niin vähän varastotilaa täällä, että kipatas tuohon. Meniskö se tuohon? Ove pieleen.
Mut joo. Nyt on se on ready. Voidaan siitä kuitata se keikka pois. Ja onks täällä mitään muuta? Ruiskutushommia ois. Kylvyä. Kelopuuta. 8 puuta. Ja haraamista. 41 ja 43. On tuolla Piitterin lähellä, mut joo, kuitataan nyt toi. Kuitenkin tää pois. 3100 € saatiin siitä. 155 000. Ja tässä on nyt nämä meidän heinät. Täällä on pari paalia lisää. Muistaakseni sinne ei jäänyt muuta. Tässä on 8, 16, 21, 20, 23 heinäpaalia tullut. Mä en oikein tiedä, mihin minä nää nyt sit niinku laittasin, kun tää on kuitenkin. Tää on käymässä. Tää on valmis tää. Täällä on 158 000 litraa ja täällä on vielä 110 000 litraa. No melkein voisin tehdä sellaiset, että voitais käydä Piitteriltä hakemassa se kärry. Me voisin käydä ostamassa näitä elukoita vähän lisää tänne, että meillä ei kuitenkaan oo kuin 10 lehmää ja sitten 5 noita 11 kuukautisia ja sitten täällä on 5 noita pieniä, niin ehkä noita isoja vois hakea sen pari kuormaa lisää, niin saatais tää toi maidon tuotantokin vähän paremmaksi ja tietysti tännehän vois laittaa noi heinäpaalit. Tässähän olisi tilaa. Tää muutenkin täällä olisi kyllä tilaa säilyttää koneita, jos etenkin tähän laittais vaikka vähän sen niinku pistäis jonkun näköistä vähän seinän tynkää tuohon. Hyö huutavat siellä, mut joo, niin voiskin melkein olla otetaan toi kumpis näistä traktoreista nyt on nopeampi sitten? Öö, 50. Molemmilla on muuten näytty ihan yhtä paljon, 2,1 tuntia. No annetaan toi olla tossa, otetaan tää pienempi ja voi jättää toi takapaino tänne. Pistetään se tuohon. Tai oikeastaan tehdä silleen, että jätetään nää piikit tohon ja etukuorma tohon. Ja sitten otetaan toi etupaino tuonne ja käydään Piitteriltä hakemassa se eläinkärry ja käydään sitten hakemassa. Ja tossa oli vielä 1 paali lisää. Mut joo, käydään hakemassa se eläinkärry ja käydään samalla hakemassa eläimiä. Niin saatais meidän juttu. Ai niin, yhden jutun minä voisin muuten tehdä tässä nyt, kun
nyt kun meillä on rahaa, niin mä oon vähän miettinyt sellaista tuossa ei ollut. Tää. Et omista päällekkäin toisen kohteen kanssa. Sitten laitetaankin toi. Mikä toinen kohde siinä mukaan päällä? Tohon se antoi sen pistää. No. Tässä ruveta tekee Tohon se antaa sen laittaa. Nyt lähti vähän meidän peltoa, mutta ehkä se nyt ei haittaa. Sitten tuosta toi maalataan vähän, pistetään tähän vähän mukulakiveä. Noin. Saadaanko tähän? Ei ihan tielle saakka ei onnistuttu sitä laittamaan. Tehdään tää tontti nyt mukulakiveksi sitten. Nyt pistetään vähän peltoa menemään siitä. Se nyt ei ehkä haittaa juurikaan hirveesti. Tuosta toi takapihakin. Siellä tuli pieni tommonen. Pehmennetään sitä vähän sen, jos saadaan pikkasen tasaisemmaksi. Tästä mietin, että saadaanko me tää purkaa? Purkutila, saatas purkaa. Puretaan toi. Sitten pistetään siihen portti. Tai ei siihen ehkä tarvii edes porttia laittaa. Tehdään siihen vaaukko. Toho. Sitten tosta. Ja toho. Noin. Sitten itse asiassa me voidaan tehdäkin silleen, että me ei siihen tosta. Tehdään tohon asti. Tiedän vaikka siihen sit saadaan jotain. Vetää tää täältä tänne. Tän tohon asti. Noin. Rahaa hupenee, mutta se on vaan rahaa. Maalataan. Se nurmikko nyt on. Ruoho. Tehdään tää takaisin tähän. Tää onkin.
Tehdään tästä tälle näin. Rajataan pelto siihen. Vähän lähti peltotilaa, mutta ei hirveästi. Puulakiveä vähän tänne puolelle. Tuosta sitten tommonen. Siitä pääsee ajamaan sitten sisään. Ja sitten pehmennetään tosta toi. Jos se antaa sitä yhtään pehmentää. Se vähäsen sitä. Kokeillaan ajaa traktorilla sinne nyt, että kuinka jyrkkä mäki on. No ei oo paha, oikeesti aika hyvä. Tuodaan siihen villaa sitten ja pistetään vaatetehdas pyörimään. Niin saadaan sitten toi lampaitten villakin sitten hyötykäyttöön. Se ei välttämättä ole maailman nopein tehas, mut on edes nyt jonkunlainen tehas. Mut joo, minä käyn hakemassa sen eläinkärryn ja nähdään sitten tuolla eläinkaupalla ja se saattaa olla sitten tämän jakson viimeinen homma mikä tehdään, niin haetaan sitten parikymmentä lehmää siihen meille, mut joo, mut nähdään siellä eläinkaupalla sitten. No niin, nyt ollaan eläinkaupalla ja Terin kanssa Peterin kanssa vähän jutteli ja hän sanoi semmoista, että olisiko millään pystynyt käymään ruiskuttamassa hänen pellot. Ja minä sanoin, että kyllä me jossain vaiheessa voi, jos sulla nyt niin akuutti hätä on, mutta ottaa noita 10. Ja siellä olisi muutakin hommaa ollut. Joo, niittohommaa on ja sun muuta. Ja Petteri vähän vaikuttaa silleen, että se on ei vittinyt mitään kysyä, mutta se on vähän aika paljon vanhempi mies kuin minä, niin se nyt ei voinut kauhean hyväkuntoiselta, se ei vaikuttanut, että varmaan senkin takia se kyselee apua, mutta sanoi, että hän ei ole kehannut soittaa, että nyt kun tulit käymään, niin että et viittis millään tulla vähän jelppimään häntä ja sanoi, että no voihan minä tulla, että sanot mitä olisi, että semmoista vähän pellonhoitoa ja sitten eläinten huolehtimista ja siis niinku maatilan töitä, että mitä muutakaan sitä nyt olisi. Minä sanoin vaan, että mitä nyt tää omat hommat ensin saa tätä tehtyä, että on villaa pitää ajaa ja vähän hakee lehmiä lisää ja se semmoista. Mut joo, pitää nyt hänen kanssaan keskustella sitä asiasta. En tiedä viittiskö kysyä, että miten hän oikein niinku voi. Että onko jotain huolia, katamurheita tai sen sellaisia, mutta voi ikinä voi ihmisestä niinku tietää, että mitenkä se niinku sitten jaksaa ja miten se niinku voi, minkäs hintaisia muuten niin vitsi ois muuten kova homma, kun kävis myymässä toi Ylämaan karjan pois ja ottais niitä ihan pieniä tonne temmeltämään. Vai oisko se huono homma? En tiedä. Tossahan on villaakin nyt muutama lava ja käydään ne viemässä tuonne. Peruutetaan tää tonne. Se on triggeri on jossain tuossa. Ja 8.
10 lehmää sinne siirrän varmille. Noin. Ja haetaan vielä toinen kuorma. Toinen kuorma vielä sitten. Sitten meillä onkin sitä elukkaa siellä navetassa ihan toisella lailla. Siellä on nyt kuitenkin 25 lehmää. Ja mitä niistä maksetaan niistä? Melkein 3 tonnia. Niistä tulee 30 tonnia, noista tulee niinku 15 tonnia. 45 tonnia tulisi noista. Ja nyt kun tää kärry on tässä, niin se ei nyt välttämättä oiskaan niin kauan. Tehdäänpäs niin, käydään myymässä noin ja ostetaan siihen tilalle ihan sitä nuorta ylämaan karjaa sitten aitaus täyteen niin sanotusti. On aika ahtaat on portit kyllä. Noin. Ja noin 10 kyytiin. Ai. Mahtuu kääntymään. No käydään nää myymässä pois. Tää kuitenkin jo. Eiköhän minä muuten nyt virheen. Tuottavuus 40%. Vies takaisin ja laitetaan niille vähän rehua. Katsotaan jos... Mietin, että nostaako se sitä arvoa yhtään. Ei se kyllä varmaan. Nostaskohan se. Jos toi tuottavuus on 100, niin me veikkaan, että toi eläimen arvo ei kyllä muutu mihin. En tiedä. Ehkä me viedään nää takaisin ja annetaan niille ruokaa. Katsotaan sitten, että nostaako se sitä hintaa vielä lisää. Koska sitten jos nyt tässä jos tehdään suuri, tai tehdäänkin suuri virhe, jos toi hinta yhtäkkiä niinku sillä syöttämisellä vaan nouseekin paljon korkeammaksi, niin mehän niinku hävitään siinä käytännössä. Mun pitää Peteriltä kysyä sitä, että miten kun sillähän näitä on vähän enemmän, niin onko se huomannut mitään eroa siinä arvossa sitten? Niin pistetään ne takaisin tuonne vielä elämään. Ja annetaan niille ruokaa ja vettä, niin jos ne nyt vähän aikaa siellä vielä ajatus hyvä, mutta lopputulos oli sitten 4 miinus. Mut joo,
Mut minä käyn hakemassa yhden lastin niitä eläimiä ja jätetään tää video tähän ja ei minulla oikeastaan muuta kuin muista ottaa kanavatilauksen ja pistä se peukku. Pistä ilmoitukset päälle, niin tiedät koska tulee uusi video ja ei muuta kuin että hyvää päivän jatkoa teille ja nähdään sitten seuraavassa jaksossa. Kiitos kun katsoit. Se on morjens. PlayStation